Niin, sä oot Eho. Meno EK, sori. Tällä hahmolla. Serkkupojalla. Ei oo sekään EH, sori. No, se on helvetin hyvä. Mä pystyn kattoo tuolta blogeista. No, ei siinä mitään. Jokainen taklaa tyllä. Jos mä painan mitä vittu? Minä. Ihan kuule saatana. Voi kuule, hyvä veli kuule. Lähetäänkö kattelemaan kylille? No manne, mutta minä imitoin. Se menikö lovet lukkoon? Minä. Ei. Onko nää niinku sellainen skinari? Tiedätkö sä? Minäkö? Niin. Ai oikein niinku IRL. Mulla on niin Niin. pitkä tukka saatana päästä vittu mä kohta saatana hiustenleikkuukoneella pääkaliin. Oikeesti vituttaa. Yrittääkö hiukset tähseeseen asti? Ei silloin yläaste aikoina ylsi joskus. Ylti joskus. Nyt on 20 vuotta Aluksi. sitten. Oi jumalauta. Täällä on lapsia paikalla. Ei mun tarvi vetää, kun mamma makaa tossa sängyssä. Minkälainen? Ihan perinteinen tossa. Don de Brune. Iso perse, iso tissi. Oi vittu teidän kanssa nuoriso perkele. Lopettakaa nyt täältä. Hyvä perse ja kelepaa mulle. Onko se tumma vai valkoinen? Ihan valkoinen. Hyvä. Sano tuo verran vielä kerran. Sä kuolet saman. Sano. Mutta niin. Meillä on kuitenkin saatan 4 lasta. 4 lasta. Sulla taitaa olla lapsi vapaa viikonloppu tällä hetkellä. Joo, ne on mummulla se mamma saa nukkua. Hän istuu siellä koneella ja pelailee vähän. Huomaan. Jalttanut pari mukavaa. Aion ottaa huomennakin vittu. Tää lähtee vakkaamaan vittu tuulenkaatia, niin minähän sinne selvinpäin lähe. En varmaan mene moottorisahan kädessä selvinpäin, se on ihan varma asia. Kysyn muuten, jos mun ruudulta katsottuna ovelta vasemman puoleen, Joo. minkä ikäinen oot? Minä. Niin. Miten niin? Se kysykö multa? Meinas just sanota 14-15 ja oikean puoleen on joku 15-16. Minä. Mutta ei se niin pojat oo siitä iästä kiinni. Silloin kun saatana silloin kun rupeaa panettaa, niin sitä otetaan mammaa kainalosta kiinni ja sitten kato, tiedätkö, vähän siinä minäkin aikoinaan flirttailen, nykyään minä vain nussi. Lähdettä housut kitku, perse pystyy, kullitukkaan. Teille se on sitä. Mutta näin se menee. Päivä kerrallaan. Onko se näyttää meidän sun rissi? Minkä? Rissin sun flirttailutekniikat. Miten sä saat noin kauniit naisia ja muuta lasta? No se on kato. Niin just kun kaverissa sanotaan sille Heidi ja näin. Niin
rupee vähän styylailemaan ja sitten se vähän ihastuu suhun ja sitten käy. Mutta miten sä saat sen silleen- ihastumaan sun? Pitääkö sun vaan puhua sille ja antaa ajan hoitaa vai mitä? Ei, kun sun pitää katsoa, niin viettää aikaa sen kanssa ja... Mutta pitää antaa sille omaa aikaa. Sillä on sitä Oma omaa aikaa. Ja Oma aika. näin. Joo. Sitten voi laittaa viestiä, että niin tuutko sä meille vai tuunko mä teille ja mennäänkö syömään johonkin. Onko se game? Kyllä. Joo. Ei, se oli mun nuoruudessa. Oli vai? Kyllä. Onko se 40? Mä Vai kuinka? oon 89. Ei, mä oon 37. 37. Kyllä. Muiskaa vähän vanhempi. Se oli se... Se on sitä... Teidän pitää oppia itse se oma tyyli. En mä voi opettaa teitä, tai isä opettaa, tai äiti opettaa. Että ei saa opettaa iskää nussimaan. Sillä. Isäs, eikä äitis, eikä kukaan vieras voi opettaa sitä. Sun pitää oppia itse elämään sitä, niinku, miten se menee se. Naiselämä. Totta kai ne nyt tulee sanomaan, että se on nuori. Joo, muistakin. Äiti! No et sä nyt vittu meidän äitille sanomaan. Äiti, mä sain pilun. No kai sä nyt vittu, käytit kartonkia. Sitten se tulee vittu sun huoneeseen ja vetää saa paketin kartonkia tossa. Joo. Mä oon kuitenkin pitänyt aikoinaan seksivalistusta ja näin, niin tiedän kyllä näistä. Niin Joo. Minä en ota moksiskaan, että vahinkoja sattuu ja tämmöstä niin. Onks kaikki sun lapset silleen niinku itse suunnitellut vai onks ne vaan tullut silleen? Itse suunnitellut. Hyvä. Kyllä. Ei mukava niinku sanoa ihan oikeesti mukava niinku pelata ja tällä ja värkätä saatana. Joo. Vai Jonne Mafia?